Kuuntelet nyt Täysi Voima podcastia täällä. Minä Antti Laitinen ja toinen host on Lauri Manninen. Kyllä. Lauri Manninen. Tosiaan molemmat ollaan personal trainereita, valmentajia. Ja tänään meillä on erittäin hyvä aihe sulle taas kuunneltavaksi. Eli puhutaan koko vartalotreeneistä, miksi ja treenijaosta ylipäätänsä ja miksi 3 kertaa viikossa on optimaali tapa treenata ainakin suurimmalla osalla ihmisistä ja ainakin jos sä oot just vasta aloittanut salilla käymisen. No mitä Lauri, onko sä miten paljon itse noudattanut kolmijakoista ohjelmaa ja mitä sä näet, että on sun jotain niin kuin isompia hyötyjä siitä? Kyllä mä sanoisin, että aina kun mä oon noudattanut kolmijakoista ohjelmaa, mulla on ollut vähän kiireisempää elämää. Yksijakoinen ohjelma, niin 3 kertaa viikossa, mutta yksijakoinen ohjelma. Tarkoitan siis. Joo, okei. Eli yksijakoinen ohjelma on sitten just silleen, että tekee sen koko kropan siinä yhdessä treenikerrassa. Saattaa olla, että menee niinku treenikerrat. Voi olla, että siellä sali tulee vietettyä vähän enemmän aikaa, kuin jos tekisi pelkästään vaikka työntävät. Mutta se on aika tehokas tapa mun mielestä. Siinä saa sen frekvenssin ylös, mitä tarvitaan siihen lihaskasvuun. Eli pitäisi saada viikossa useampi kerta stimulaatiota, että kasvaa lihakset. Ja sitten se on myös silleen, että jos se niinku oot tosi kiireinen joko työn kanssa tai sitten teet vaikka muita urheilulajeja, niin se on siihen tosi hyvä, että jää tilaa ja aikaa muille asioille. Suurimmalle osalle mun asiakkaista, niin mä kyllä laitan just ton 3 kertaa viikossa ja isoja liikkeitä koko kroppa läpi. Ja siitä tulee hyvää kasvua ja aika hyvin niin kuin sille aloittelijalle varsinkin ja myös sit kokeneemmillekin. Toi just asiakkaiden kanssa huomataan, että se käytännöllisyys on siinä todella hyvä, koska jos sä vertaat vaikka semmoisen perus pro-splittiin, missä jengi tekee vaikka niin 5 kertaa viikossa käy salilla ja siellä on se perus rintapäivä, sitten on selkäpäivä, sitten on vaikka jalkapäivä ja sitten olkapäivä ja sitten vielä kädet eri päivänä. Sitten jos sä missaat yhdenkin noista treeneistä, niin nyt sulla puuttuu niin kokonaan yksi lihasryhmä siitä viikosta, eli sun pitää niin paikata sitä jossain välissä, mutta sä oot jo käyttänyt 5 päivää viikosta sen sijaan, että jos sulla on koko vartalotreeni on 3 viikossa, suositusta on 2-3 kertaa viikossa, tekisi sitä samaa lihasryhmää, että saisi sen optimaalisen niin kuin lihaskasvun. Jäisi se 3 joskus välistä, niin sä oot silti tehnyt 2 sen koko vartalon läpi, että se niin toistuvuus tulee, että ei jää sitä yhtä lihasryhmää kokonaan pois sitten. Niin kuin joo, kyllä. Just siihen, että jos on vähän niin kuin sellainen hektisempi elämäntyyli, että on vaikka yrittäjä tai menee aikaa vaikka muihin asioihin tosi paljon, että on vaikka niin kuin perhettä tai jotain muuta vastaavaa, mikä vie sitä aikaa jonkun verran, niin kyllä mä suosittelen just tätä yksijakosta, että tekee sen koko kropan. Se luo just sitä joustavuutta ja kaikkea sellaista, niin kuin, sä pystyt paljon itse enemmän niin kuin, tavallaan ole kontrollissa siitä sun treenaamisesta. Kyllä. Ja se on niin kuin, mun mielestä aika GOAT-tyyli treenata. Kyllä. Niin kuin mä en oikein keksi mitään parempaa, jos sä et absoluuttisesti rakasta olla siellä salilla, jos sulla ei niin kuin, sitä kinkua siellä treenata joka päivä vaikka 2-3 tuntia, niin mä suosittelen kyllä tätä tapaa ehdottomasti. Ja mitä moni ei tajua tosiaan, miksi toi ehkä vähän aliarvostettu toi koko vartalotreenin tekeminen on se, että jos katsoo vaikka niin kuin kehorakenteen, miten he treenaa, he käyttää just sitä treenijakoa, että siellä treenataan niin tosi monia sarjoja liikkeelle yhdelle lihasryhmälle, ja kyllähän siinä toki on se etu, että siinä saa hyvän pumpin, ja se tuntuu siellä lihaksista enemmän. Mutta mikä siinä unohtuu kokonaan on se, että jos sä oot niin naturaali treenaaja, niin sulla keho ei reagoi sen treeniin samalla tavalla kuin semmoinen, jolla on hormonit käytössä, koska oli semmoinen tutkimuskin, missä niin testattiin ihmisiä. Siinä oli yksi ryhmä, joka naturaalisti niin treenasi, sitten siinä oli yksi ryhmä, joka treenasi ja käytti steroideja, siinä oli yksi ryhmä, joka ei treenannut ja käytti steroideja, niin veikkaa mikä niistä ryhmistä kasvatti niin kuin, no totta kai se kasvatti eniten, joka treenasi ja käytti steroideja, mutta niistä 2, ne joka treenasi naturaalisti, ne jotka ei treenannut ja käytti steroideja, mikä enemmän lihasta. Älä lannista kuulijoita, mutta mä veikkaan ikävä kyllä, että se, joka käytti steroideja ja ei treenannut, niin se ryhmä kyllä varmaan kasvoi vielä enemmän. Sai tuloksia silti paremmin. Eli sen takia, jos sä treenaat hauiksia tai treenaat jalkoja vaikka kerran viikossa ja sulla on anabooliset hormonit käytössä, niin ne silti kasvaa tosi tehokkaasti ja ehkä se voi olla jopa heidän niin kuin tehokkaampi tyyli, että ne treenataan ihan sitten loppuun ne lihakset kerran viikossa, mitä moni tekee kehorakentajat aina niin feilureja asti. Sitten siinä on viikko aikaa palautuu välissä, ne ehtii vasta palautuu
toisaalta moni ei myöskään ensinnäkään ole kehorakenteet, että tavoite ei välttämättä olekaan niin just maksimoida jotain just hauisten kokoa tai niin peruskertaisesti hyvä kroppa, niin silloin se on käytännöllisempi ja tehokkaampi naturaalit treenaillessa. Kyllä. Ja en mä tiedä, jos on niin kuin teini, niin totta kai silloin on niin kuin energiaa tosi paljon ja palautuu ihan eri tavalla treeneistä, mutta sitten kun alkaa ikää tulee, niin kyllä sen huomaa, että tarvii niitä lepopäiviä, että sitten treenikerrat myös kulkee paremmin ja siihen tietysti ne anaboliset auttaa, että palautuu paremmin, mutta jos sä oot naturaali, niin kyllä mä suosittelen, että se lepopäivä aina siinä välissä, niin sehän tekee ihmeitä ja mä tiedän sitten, että se motivaatiokin, vaikka olisi niin kuin motivaatiota treenata kovaa, niin sitten kun ottaa sen yhden lepopäivän, niin on vielä entistä enemmän niin kuin motivaatiota ja energiaa mennä sinne salille. Niin mielestäni se on aika hyvä balanssi silleen, että luo just sitä. Ja toistuvuuden niin kuin etu ei pelkästään tule siitä, että saadaan sitä lihaskasvua, vaan myös sä harjoittelet niitä liikkeitä usein, että kun teet koko vartalotreenin, niin se on valikoida ensinnäkin sinne niitä kaikista tehokkaimpia liikkeitä, eli se on tavallaan niin ajankäytöt fiksua, että sä treenaat niitä kyykkyjä, maastavetoja, leuvetoja, dippejä ja muuta siellä sen sijaan, että siellä on jotain yhden käden ojentajaliikkeitä tai jotain tämmöistä seassa, niin silloin sä opit myös tekniikat, koska se vaatii oikeasti aika paljon aikaa, että kun maastavedon tekniikan tai kyykyn saa oikeasti niin kuin sujumaan, että jos sä kerran viikossa treenaat sitä verosta, treenaat vaikka maanantaina kyykkyä, keskiviikko maastavetoa, sitten taas kyykkyä, taas maastavedokyykkyä vaikka vuoron perään, niin paljon useammin sitä toistuvuutta siihen ja sä opit sen tekniikan paremmin sitten. Kyllä. Ja mä sanoisin, että se, että jos treenaa niin kuin yhtä lihasryhmää vaikka koko treenikerran ajan, niin siinä helposti tulee ainakin ei niin kokeneilla ihmisillä sitä chunk-volyymiä, eli rosvavolyymiä. Eli treenaa vähän liikaa ja sitten se ei tuo enää niin paljon niin kuin sitä bang for buck siihen treeniin, eli se teet niin kuin toistoja ja sarjoja, jotka oikeastaan vaan kerryttää enemmän sitä väsymystä, lihasväsymystä, keskushermoväsymystä ja sitten saa niinku, että se on niinku ehkä jopa melkein huono juttu. Niin, sitä voi tulla liikaa sitten tehtyä niin päivänä. Ja mä en ole pitkään aikaa itse edes tehnyt semmoista niin treeniohjelmaa, missä tehtäisiin vaikka vaan olkapäät tai käsiä. Se nykyään tuntuu jotenkin tosi oudolta päitelle, niin että menisi salille vaan tekee ojentajat ja hauikset, sitten lähtisi, että ei tunnu niin kuin jos se treenannut sillä, jos se olisi jotain mavea tai jotain sitten. Joo. Mä välillä käyn tekemään tollasia, mutta se on vaan sen takia, että näkee sen pumpin peilistä, jos on vaikka Kyllähän se pumpi tuntuu hyvä. Kyllähän se on, mutta se on niinku paljon niinku efektiivisempää justiinsa käydä jos haluaa yhdistää jotain. Jos on vaikka juoksua tai jotain, kun mä nyt tuossa viime kesänä tai tänä kesänä juoksin maratonin, niin sit mun piti vähän skipata niitä jalkapäiviä ihan vaan sen takia, että jakso sitten lenkkeillä paremmin, niin sitten mä kävin vetää just yläkroppatreeniä lenkin. Että sä voit yhdistellä tietysti niinku fiksuna ihmisenä ja siinä valmentajat tulee tietysti tosi hyvin niinku mukaan, että ne osaa niinku sitten katsoa silleen, yhdistää palapelin palaset ja luoda sellaisen toimivan treeniohjelman. Kyllä, ja yksi etuhan tuossa on just se, että ne vapaa-päivät jää siihen väliin, että jos on kaikkia muita velvoitteita, niin siinä ehtii niinä aamuina tehdä jotain muuta, mutta sitten toisaalta ehkä tässä voi argumentoida vähän just niitä muitakin treenijakoja, että taas toisaalta joskus sitä miettii, että se on itse asiassa aika jees mennä just sellainen säännölliseen rytmiin joka aamu sinne salille, että se riippuu just siitä, miten paljon sulla on sitä intohimoa ja halukkuutta mennä sinne salille tai miten sun aikataulut sallii. Et toki jotkut tykkää siitä, että se on aina siellä sitten aamu 6:00, aamu 7:00 sitten menee sinne salille ja tekee semmoisen rutiinina niin kuin joka arkipäivä vaikka, että se on niin kuin mutta sitten jos on, että tavallaan kun ei sille kuitenkaan sitten ole välttämättä tarvetta, että kävisi 5 salilla, niin sitten voi vaikka niin välipäivän lukea vaikka jotain kirjaa tai muuta ja saada silleen niin kuin muitakin elämänosa-alueita edistettyä. Just näin, tai vaikka käy kävelyllä ja kuuntelee äänikirjaa tai jotain, tekee jotain produktiivista siihen oman fitness-tavoitteenkin edentämiseen. Se voi kuulostaa sieltä, että mitä enemmän, sitä enemmän saa tuloksia, mutta se ei välttämättä oikeasti pidä paikkaansa, varsinkin kun ei piikitetä pakaraan mitään kehon ulkopuolisia testosteroneja. Eli siinä on oikeasti se aloittelijan kynnys, kun on niinku treenattu vaikka vuosi tai jotain sellaista salilla ja ollaan niinku treenattu vaikka täysiä
7 päivää viikossa, niin sitten seuraava askel siitä on himmata Niin. vähän se ja antaa niille lepopäiville tilaa oikeasti Kyllä. tulla auttaa siihen treenaamiseen. Ja se on Niin. ehkä sellainen, vaatii sit sitä itsekuria toiseen suuntaan, että Kyllä. aloittelijoille se ehkä on ihan hyvä luoda just toi rutiini. Mutta se on parempi tehdä niin kuin just se optimaalinen niin kuin minimaalinen määrä, mikä on se vähin, mitä sun tarvii tehdä, että saat sen maksimaalisen tuloksen. Sen jälkeen sitten enää niin kuin hyötyy käyttää siellä salilla aikaa. Että voisi argumentoida, että jos 5 kertaa viikossa joka ilta niin kuin töiden jälkeen vaan kävisi salilla, niin se niin oikeasti hirveästi jää muuta elämää sitten, että on hyvä olla välipäivät siellä, että sitten tulee sali ottaa elämäntyyli. Sali on meidän elämä. Niin, sali on elämä. Jep. Joo, mutta se on kyllä totta. Ja varsinkin, jos on sellainen ihminen, jolla on niinku muita tavoitteitakin kuin sellainen kreikkalaisen jumalan tai jumalattaren keho, niin mä todellakin suosittelen sitä 3 kertaa viikossa treenaamista, jos on niinku kiireinen yrittäjä tai tekee muuten vaan paljon duunia, on perhettä tai jotain muuta, niin se just tuo sen Pareto-prinsiipin 80% tuloksista tulee siitä, kun tekee ne silleen niin kuin 20% tärkeimmistä liikkeistä 3 kertaa viikossa. Niitä liikkeitä, mitä viime jaksossa puhuttiin 10 parasta liikettä, niin siellä on tärkeimmät liikkeet. Ja sitten, kyllä. Muillekin treenijaoille toki tässä on niin kuin ihan hyvä antaa niin kuin, vähän niin kuin airtime myös niille että yksi toinen mun lempijaosta on toi kaksijakoinen ohjelma, missä tehdään sitten niin kuin jalkaliikkeitä yhtenä päivänä, sitten tehdään yläkroppa toisena päivänä. Siinäkin tuntuu, että niistä tulee aika pitkiä kyllä niistä treeneistä, tuolla tulee vähän enemmän niin kuin aikaa menee, mutta semmoinen 4 päivää viikossa on yleensä aika toteutettavissa oleva vielä, ja se voi olla vaikka niin maanantai jalat, sitten yläkroppa tiistaina, sitten välipäivä, sitten torstaina jalat, sitten taas perjantaina yläkroppa. Joo. Kyllähän tollekin on siis niinku, toikin on hyvä. Mä itse tällä hetkellä treenaan just tuosta kaksijakosta, että 3 kertaa viikossa yläkroppaa ja 2 kertaa viikossa sitten jalat. Ja Joo, musta tuntuu, että se on niinku kiva mulle, että mä ehkä vähän preferoin enemmän sitä, että treenaan sitä yläkroppaa ja jalat sitten, koska nyt tulee käyty lenkillä kuitenkin, niin se on ehkä sitten ihan kiva tekee vaan 2 kertaa viikossa. Ja täytyy miettiä niitä omia tavoitteita myöskin. Ja sitten 3 kertaa viikossa, kun oikeasti käy tekemään se yläkropan, niin siihen saa sitä aika hyvää volyymia, hyvää kasvua. Ja jos oikeasti tykkää käydä, vaikka on se rutiini, että käy joka arkiaamu vaikka siellä salilla, niin on tosi hyvä siihen. Ja sitten voi viikonloppu chillata ja palautua hyvin. Jep, kyllä. Ja toi on ihan hyvä jako kanssa. Ja toki moni ehkä ajattelee just, että sillä että jos on treenit alkaa aina jaloilla tai tälleen, niin sitten ei tule sitä yläkroppaan kasvua. Mä oon kyllä huomannut, että tosi hyvin viime vuosina tullut just nimenomaan yläkroppaan kanssa kasvua sillä, että tekee just niitä koko vartalotreeniä tai just 2 jakosta, että tarvii vasta sillä se yläkroppaa niin erikseen edes painottaa. Ja sitten yksi hyvä mainittava jako on sitten se 3 jako, niin kuin jalat, työntävät ja vetävät lihakset. Senkin voi tehdä 2 kertaa viikossa, mutta sitten se vaatii jo sen 6 kertaa viikossa. Et sanoisin, että se täytyisi olla aika tehokas, nopeasti tehty treeni, sitten jos sen tekee 6 ja joillekin se ei niin yksinkertaisesti aikatauluihin vaan sovi, että vielä niin lauantaina. Joo. Kyllä mä siis sanon, että jos sä oot niinku teini tai niinku nuori ihminen, niin toihan niinku toimii ihan hyvin. Sitten sä palaudut niistä treeneistä aika nopeasti ja mä itse tein sitä ja aika moni mun kavereistakin ja saatiin hyviä tuloksia. Mutta se johtui siitä lähinnä, että meillä ei ollut mitään muuta elämää kuin yläkoulu, lukio ja taisi olla ehkä mun pari ekaa vuotta yliopistosta, niin tämä on vähän sellainen homma, että sit sulle ei niinku ole hirveästi muita vastuita. Ja niin, se oli sama itselläkin, joo. Just näin, että se meidän keho ei oikein tavallaan ymmärrä sitä eroa, tuleeko se stressi vaikka jostain niin kuin salilla käymisestä tai töistä, se on vaan stressiä. Ja sitten jos on niin kuin muita asioita, jotka stressaa, esimerkiksi vaikka just se pyörittää bisnestä tai on vaikka kirurgi, stressaavaa duunia tekee, niin se pitää ottaa huomioon siinä, että ei sitten niin kuin väsy liikaa. Ei voi tehdä niin paljon treeniä, kyllä. Just näin, niin sitten toi 3 kertaa viikossa on aika hyvä siihen taas jälleen palatakseen. Se oli aika hyviä aikoja kyllä, kun pystyi vaan treenata ja mennä vähän kotiin syömään ja vanhemman uudet. Pystyi vaan vuodata kyllä. Living the dream. Niin, kyllä. Joo. Mä muistan, kun tuli aina salilta
kotiin tai kaverin kämpille ja sitten syötiin safkaa ja katsottiin jotain podausvideoita samalla ja flexailtiin. Kyllähän sitten oli hienoa, mutta sitten se on vähän vanhempi, niin ei ehkä ole aikaa siihen niin hirveästi. Mä ei voi olla vasta treenissä. Niin. Tyttöystävä ei tykkää, kun katsoo jotain tuommoisia videoita, niin pakko sitten vähän muokkaa sitä omaa kalenteria ja tavoitteita, miettiä uudestaan. Kyllä. Tuohon vielä sitten tietenkin, siitä voi vielä jakaa 4 tai 5 tai jopa 6 treeniä, että ihan niin kuin maksimaalisella jotkut jakaa treeniohjelman jopa, niin kuin, että on vaikka etureidet erikseen, sitten takareidet, sitten on rinta, sitten on selkä, sitten on kädet, sitten on olkapäät, sitten tulee 6 treeniä tulee siitä, niin kuin, mutta mä en suosittelisi kyllä sillain perussalilla käyvälle, joka ei tavoittele jotain niin kehorakennuskisoja, että lähtisi yhtään yli sen 3 eri treenin jakaa sitä splittiä niin siinä, että se toistuvuus täytyy olla siellä mieluummin. Ja kyllä se niin push-pull legs tai toi työntöveto-jalat, niin voisin se toimia silläkin, että sen tekee vaan sen 3 kertaa viikossa, mutta mä sanoisin, että sillä yhtä hyviä tuloksia tulee just vaikka sille koko vartalotreeni 3 viikossa. Joo, ihan täysin samaa mieltä, että täytyy niinku ottaa silmä käteen ja katsoa todellisuutta, jos ei niinku oikeasti käytä mitään aineita, niin se on ehkä ihan hyvä vaan, että treenaa niinku järkevästi, koittaa saada sitä frekvenssiä, minimoida sen turhan volyymin pois, koska sä et halua olla niinku väsyneempi kuin mitä sä ajattelet olevasi. Ja jos sun mentaliteetti on se, että lisää kofeiinia ja kovaa musiikkia kuulokkeista, ja sit sä ajattelet, että kyllä sä niinku palaudut. Niinku, come on, toi on se mentaliteetti. Mutta sitten se väsymys alkaa kertyä, ja sitten jossain vaiheessa parin kuukauden tai niinku muutaman viikon päästäkin jopa voi olla, että sä oot ihan klesana ja mietit uudestaan, niinku, että mitä hittoa mä teen täällä. Mä oon niinku tosi väsynyt, mistään ei tule mitään ja uni ei tule ja ja sitten sä joudut ottaa useamman lepopäivän, ehkä lepoviikon tai kevennysviikkoja, ja sitten se on taas niinku epäproduktiivista. Kaikki elämän alueet kärsii siitä, kun sä oot väsynyt. Niin itse on vähän silleen, että kannattaa ehkä vaan niinku tehdä tehokkaita treenejä fiksusti. Joo, moni ei tajua sitä, että se treeni voi olla syy siihen, että siellä on, just se hermosto on niinku liian väsytetty ja ei sitten niinku mihinkään muuhun jää sitä energiaa. Että se voi olla niinku ylitreenaamisesta just johtuvaa, ei jostain muusta sitten just johtuvaa se väsymys siinä. Mutta kyllä, just näin. Joo. Ja mun tekee mieli nyt sanoa tähän väliin vielä, että kun YouTubessa on paljon niitä exercise scientisteja, liikuntatieteilijöitä, jotka yrittää myydä jotain fancyä tapaa treenata tai tehdä jotain tosi hienoja ohjelmia, niin yleensähän ne on niinku business-ihmisiä, yrittää myydä jotain ohjelmaa, ja todellisuudessa, niin kun, jos sä alat optimoimaan ihan kaikkea, niin sitten se menee myös siihen suuntaan, että se salilla käyminen on raskasta ja sä et saa siitä nautintoa. Eli teet tehokkaita treenejä, niitä liikkeitä, joista sä nautit, niin sitten sun motivaatio pysyy hyvänä ja sä saat tuloksia aika hyvin. Jep, toi on aika hyvä pointti. Musta tuntuu, että jos mulla on joku ohjelma sillä mikä on niinku, minkä mä oon hankkinut tai muuta, niin mä teen itse pystyn tehdä melkein mitä vaan, vaikka se pitkä treeni tai jos ihan perseessä ne jotkut liikkeet, mitä siinä pitää tehdä. Joillekin se on aika tärkeä ominaisuus siinä ohjelmassa, että jos sä et oikeasti tykkää yhtään tehdä etukyykkyjä, niin jos sä joka viikko joudut tehdä sitä, niin aika monista vaan jossain kohtaa, että en mä enää jaksa tehdä tätä ohjelmaa. Jos sä teet etukyykyssä ja jalkaprässiä ja teet sitä joka viikko, niin se on parempi kuin, että sä teet 2 viikkoa etukyykkyä, ja en mä halua tehdä enää, ja sitten sä lopetat sen siihen. Mitä sä teet on niin paljon tärkeämpi, että just niin kuin pitää nauttia niistä liikkeistä myös sitten, mutta jotenkin kyllä. Itse oppin jotenkin nauttia siitä kipusta. Sano vaan, jos sä oot masokisti. Bulgarialaiset ja etukyykyt ja askelkyykyt ja muut menee. 7 kertaa viikossa bulgarialaisia heti aamukuudelta. Jep, joka päivä kyykkyy. Jep. Ei, mutta se on just näin. Ja sitten vaikkei sitä itse huomaisi, että ei ehkä ole niinku ihan 100% siinä treenissä, jos tekee sellaisia treenejä, joista itse tykkää. Menee vähän niin kuin silleen, no, tehdään nyt tää liike. Niin. Ehkä alussa saat kasvua, mutta sitten niinku, siinä alkaa tulla se raja vastaan, että sun pitäisi oikeasti niinku keskittyä ja tehdä se innokkaasti se treeni ja ne liikkeet oikeasti panostaa. Miettiä sitä, mitä sä teet.
Se on niinku se oikea tapa elää muutenkin, että älä nyt niinku pistä itseäsi silleen niin sanotusti vaan autopilotilla menemään eteenpäin. Et keskity oikeasti niihin asioihin, ole läsnä siinä treenissä, se on paljon kivempaakin silloin ja niinku, tee ne kivat liikkeet ja jos sä oot podari, niin podaa nyt niitä lihaksia enemmän sitten, mitkä niinku ehkä sun mielestä sun kehossa niinku kaipaisi sitä esiin tuomista ja sitten tee kovaa niinku 2-3 kertaa viikossa ne kuitenkin lihakset, mitkä on niinku tärkeitä esimerkiksi vaikka se jalkatreeni, niin kuitenkin teet ne liikkeet sitten. Ja on hyvä pointti, joskus niinku elämä menee vähän sillä ajaksi, että joskus kiinnostaa ne treenit paljon enemmän, joskus taas jotain kaikkia muita velvoitteita, se treeni ei niin maistu välttämättä, mutta jos sä teet sen 2 kertaa tai 3 kertaa viikossa, sulla on kuitenkin ihan hyvä fysiikka sit sillä. Ja se ei tarvitse välttämättä olla mitään niin tunteja per kertaa, että jos sä teet 45 minuuttia treeniä, niin siinäkin voi oikeasti ne pääliikkeet valitaan sieltä oikein, niin se koko vartalo, se voi kuulostaa, että no miten mä nyt sitten listaanko mä siihen niin hirveän pitkän listan sitten joka ikiselle lihakselle liikkeelle, jossahan menee hirveän kauan. Mutta kun niissä moninivelliikkeissä tulee jo monet lihakset niin muutenkin, kun teet vaikka maastovetoa, niin tulee jalat sekä selkä sitten, ja jos teet pystypunnerusta, niin siinä tulee jo niin keskivartaloa vaikka, tai penkkipunnerusta, ja soudussa tulee hauitse, työntöliikkeessä tulee ojentajia. Siellä voi olla vaikka 1 liike vaan käsille siinä koko vartalotreenissä, ja silti sä saat niin käsiin koko ajan, koska sulla on siellä vaikka penkkipunnerusta ojentajille ja pystypunnerusta, ja just näin. Tulee opetoa. Just näin. Itse, mun piti sanoa jotain fiksua tähän, mutta niinku, mulla katkesi ajatus. Kyllä se varmaan tulee takaisin vielä. Kyllä se varmaan tulee. Se liittyy just siihen, että niinku, minkä takia kannattaa treenaa vaan niinku 3 kertaa viikosta. Niin joo. Sä sanoit siitä, että on niinku eri elämäntilanteita. Esimerkiksi silloin, kun aloittiin itse opiskelut, niin tuli nukuttua vähän silleen suboptimaalisesti ja käytiin yökerhoissa ja juomassa ehkä 2 keskiolutta. Niin siinä kohtaa ehkä hiffaa sen, että okei, nyt ei edistytä niin paljon treeneissä tai mennä ylöspäin painoissa, mutta tehdään 3 kertaa viikossa, edistetään hitaasti, ymmärretään, että niin se on mitä se on. Ja sitten tulee välillä niitä optimaalisia niinku aikoja elämässä, niinku just selitettiin siitä, että oltiin lukiossa ja treenattiin niinku 7 päivää viikossa. Ja sitten tulee niitä hulluja tuloksia, että täytyy vähän niinku adaptoitua siihen, että mikä on niinku se elämän tilanne, ottaa realistinen niinku näkemys siihen, että mitä tässä voi saavuttaa. Vaikka aloittanut just yrittäjyyden täyssäisesti, niin kyllä se vaatii aika paljon efforttia silloin, ja silloin just muistan kanssa, että tein niinku vaan sen 3 viikossa treeniä, kun just aloitti yrityksen joskus 4 vuotta sitten, niin se oli silloin just fiksumpi silloin, että ei käy 6 viikossa, vaan että siinä jää ne aamut joidenkin päivinä sille työlle, niin kyllä siinä niin saa enemmän aikaa, vaikka en mä halua sanoa sitä, että se treeni olisi pois, että kyllä sä saat sillä itse asiassa kaikesta muustakin enemmän irti, kun sä treenaat säännöllisesti, mutta kyllä siinäkin tulee jossain vaiheessa rajoista, että jos sä vaatit enemmän ja enemmän treeniä, että sä saa siitä niin paljon ylimääräistä tavallaan etua sitten, että se ei. Maksimoi kaikesta niinku hyödyt silleen irti, että tekee niinku just näin, niin kuin sanoit, että joinain aamuna sitten pistää niinku, kasvattaa vaikka aivoja sitten sen sijaan, että kasvattaisi lihaksia, niin se tuo sen balanssi just siihen, että pysyy asiat mielenkiintoisina. Ja just sen takia ehkä 3 kertaa viikossa tai 4 kertaa viikossa on aika hyvä just silleen, että tekee koko kropan läpi. Mä oon täysin samaa mieltä. Suurimmalle osalle ihmisistä se on se oikea määrä. Ja moni on todella iso väärinkäsitys siitä, että miten paljon se oikeasti vaatii treeniä, niin kuin se, että saa oikeasti tosi hyvänkin fysiikan rakennettua, mutta ei se vaadi tosiaan niin hirveästi treeniä. Jos mäkin olen tehnyt viimeiset useamman vuoden niin vaikka 3 treeniä viikossa ja silti tosi niin hyvää kehitystä saanut salilla, sitten tulee niin kiloja lihasta vaan lisää siinä ja näin, niin ei se vaadi sitä, että kun moni ajattelee, että se treeni on kaikesta pitää vaan treenata kovempaa, että saat tuloksia, mutta se on itse asiassa se ravitsemus ja se lepo ja uni ja palautuminen, mikä siinä on just se tärkeämpi, että sillä liialla treenillä sä vaan just todennäköisesti vaikutat sitten negatiivisesti just vaikka just hormonitoimintaan, sen uneen, uni alkaa heikkenee, unen laatu, kun sä treenaat liikaa, sitten sä alat käyttää sitä kofeiiniä just enemmän, niin sitten vaikuttaa myös siihen palautumiseen, jaksamiseen, niin se helposti vaadi niin paljon, että jos asiakas antaa mulle vaikka sen 30 minuuttia 3 viikossa, niin mä saan silläkin jo hyviä tuloksia sille asiakkaalle kyllä, että ei se ole taas ajallisesti. Joo.
2 tai 1 kertaa viikossa saattaa olla vähän ongelmallista, ainakin 1 kertaa viikossa. Niin, se on vähän liian harvoin. Se on vähän, se on niin kuin vaan harrastus sitten, millä voi kehdoskella sitten ystäville, mutta just tämä, että pitää sen 3 kertaa viikkoon ja koittaa tehdä ne mahdollisimman paljon bang for buck liikkeet ja lähteä pois sieltä, ellei jää suusta kiinni johonkin toiseen salikaveriin tai jotain muuta vastaavaa, niin just toi se optimaalinen. Menee tekemään sen työn sinne salille ja sitten lähtee, ettei sinne tarvitse hengailemaan jäädä sitten. Kyllä. Joo. Olisiko tässä vielä jotain muuta asiaa, minkä takia me nyt voitaisiin niinku suositella ihmisiä käymään 3 kertaa viikossa salilla? Mä sanoisin, että tee sitä, mikä sulle kaikista parhaiten toimii, että tietenkin se toteutus on loppujen lopuksi tiede, että jos se 2-jakoinen toimii paremmin kuin 1 jako, niin se on parempi, että teet sitä säännöllisesti, kun et skippaat sen, mutta mitä yleensä mä huomaan ainakin asiakkaiden kanssa ja yleisesti niin aika itsestäänselvyys, se melkein pitäisi olla just, että jos teet sen koko vartalotreenin, niin se on helpompi sijoitella sinne viikkoon ja se vaatii vähemmän päiviä viikosta ja saa helpommin tuloksia sillä sitten. Jep, joo. Mulla on itsellä nyt tällä hetkellä nuha, niin se on helppo niinku skippaa muutama päivä tässä ja niin. Sitten tehdään niinku loppuviikosta. Just näin. Kyllä. Elämästä tulee setbackkejä kuitenkin, niin 3-jakoinen, tai siis 1-jakoinen 3 kertaa viikossa on niin aika hyvä siihen. Jep. Ja ehkä tässä voisi vähän vielä puhua siitä, niin kuin, että miten se treeni tulisi koostaa. Jos sä teet koko vartalotreeni, se nyt on aika itsestäänselvyys tietenkin, jos teet selkäpäivää, teet selkäliikkeet, käsipäivä, käsiä. Miten se koko vartalotreeni kannattaa ne liikkeet sitten niin kuin sijoitella siihen, mitä mä aina suosittelen, niin aloittaa jollakin tangolla tehtävällä isolla moniniveliikkeellä just niin kuin alakroppapainotteisesti. Toki joskus voi olla hyvä, jos sitä vähän sekoittaa toistakin päin, koska siinä vähän enemmän kuitenkin sitä alakroppa saa sitä treeniä enemmän tuloksia niin kuin alakroppaan kuin yläkroppaan, mutta suurin osa ajasta niin just kyykky tai maastoveto olisi ne ekat liikkeet siellä ja sitten liikkuu siinä järjestyksessä eteenpäin, että mikä on se seuraavaksi isoin lihas, niin kannattaa ne isoimmat lihakset treenata ensin, sitten pienimmät lihakset, jos sä treenaat vaikka hauiksia alussa ja sitten teet sen jälkeen leuvovetoja, niin sulla ei ole enää hauiksi yhtä paljon niin tehoja sitten tehdä kunnolla leukoja, tai jos teet ne ojentajapunnerukset ensin ja sitten vasta penkkipunneruksen, niin sitten sulla ei ole ojentajat on valmiiksi se heikko linkki, niin jos tekee ensin akroppaliiket, sitten todennäköisesti selkä- tai rintaliike siihen perään, sitten olkapäät, sitten voi tehdä kädet, sitten vielä vatsat ja pohkeet voi tehdä niin kuin loppuun sitten siinä, että joo. Jotkut podarithan tekee sitä, että ne niinku väsyttää ensiksi jonkun, vaikka jos ne menee tekemään kyykkyjä, niin just näin, niin alkaa vaikka hinkkaamaan laitteessa takareisiä. Ja se voi olla ihan hyvä silleen, että niinku voitelee niveliä vähän, se pistää veren kiertää, mutta sitten ei sitä ehkä niinku normi-ihmisen kannata liikaa. Tietysti alkulämpää on hyvä, tekee kaikki niinku avaa paikkoja ja varmistaa, ettei ole missään kipuja. Mutta sitten ehkä sekin on vähän sellaista lumen vaikutusta, että jos sä niinku vaikka koetat hermottaa jotain tiettyä lihasryhmää, niin sä koetat pudistella sun pakareita jossain, niinku, mikä se on se jalkojen loitonnuslaite, niin kyllä se kyykyssä kuitenkin, niin kun sä teet sen liikkeen, niin ihan yhtä paljon ne hermottuu kuitenkin ne lihakset, että se on ehkä vähän enemmän silleen pään sisäisiä juttuja. Voit sä sitä tehdä, mutta mä suosittelen kanssa, vähän niin kuin säkin sanoit, tekee ne raskaat moninivelliikkeet, ne vaatii eniten sitä fokusta, ja sitten kun tekee niitä, niin ei sitä fokustakaan riitä ihan niin kuin loputtomiin, panosta niihin moninivelliikkeisiin, ja sitten lopussa sä voit vähän niin kuin aivottomasti tehdä vaan loppuun saakka niitä pieniä liikkeitä. Jos tekisi pelkästään kyykkyjä ja pelkästään maastavetoja ja vaikka vielä 3. penkkipunnerus, niin silläkään ei niin ihan surkeita tuloksia tulisi, sillä saa aika kokonaisvaltaisesti. Että jos sä oot ne tehnyt, siinä on vaikka sekin vielä, niin kuin me puhuttiin siitä, välillä se 3. treeni jää tekemättä viikosta, mutta välillä voi olla, että sulla olisi joku, vaikka jos sulla on niin kiireinen elämä, että sun täytyykin lähteä kesken treenin, niin sä oot tehnyt ne kyykyt ja sä oot tehnyt sen penkkipunneruksen, niin sitten jos sieltä jäi ne ojentajapunnerukset tai hauiskäännöt, niin se ei ole niin vakavaa kuin se, että jos sai ne, kuitenkin ne pääliikkeet tehtyä siinä
No henkilökohtaisesti se olisi kyllä tosi vakavaa, mutta siis niin. kyllähän se niinku, joo, kyllä se ehkä olisi niinku fiksuinen silleen kuitenkin, että voisit tehdä vaikka kotona ne jollain painorepulla tai jotain muuta vastaavaa, mutta toi on just se. Ei voi jäädä tekemään. Joo, jep, tai pohkeet. Mä teen pohkeet kotona sitten, joo. Niin. Mutta joo, toihan just se juttu. Ja varsinkin jos nyt on, mä en tiedä onko siellä päin, mutta täällä päin ainakin nyt on käynyt tuolla yliopiston salilla, niin siellähän on tullut hirveä ruuhka, paljon ihmisiä. Jos sä saat tehtyä ne moniliven liikkeet pois alta, niin ja tekemättä sitä ei jonottaa sitten. Niin, se on just se tärkein, että sit jos se niinku aika alkaakin loppumaan, niin sitten ei harmita niin paljon. Kyykkyräkki ei ole jono edes. Joo, haavikset voi tehdä siellä kyykkyräkissä sitten. Niin. Joo, okei, mutta tässä oli meidän kaikista tärkeimmät vinkit. Kiitos kuuntelemisesta ja varmasti olet seurannut tätä kanavaa, tilannut tämän kanavan YouTubessa. Ja, Kyllä. Jos te haluatte jonkun helpon ohjelman esimerkiksi, niin laittakaa kommenttia, niin me tehdään teille sellainen, millä saa sanotaan, että 80-90% tuloksista ja ei tarvitse tehdä niin paljon duunia. Että sellainen tosi tehokas treeniohjelma. Tai sitten, jos haluatte myös jonkun rasvan poltto-ohjelman, niin me voidaan sellainenkin tehdä. Että laittakaa kommentteihin ihmeessä, jos haluatte, että me pistetään teille sellainen mahdollisuus sijoittaa itteen. Kyllä. Okei, ensi kertaan.